Yksi ennakkosuosikeista, Tampereen Ilves, on sukeltanut rajusti koko alkukauden. Tommi Niemelän luotsaama joukkue ui syvissä vesissä runkosarjan viimeisenä. Mikä on surkean alkukauden takana, näkyykö tunnelin päässä valoa ja olisiko Tommi Niemelän potkut perustellut? Tupsukorvien kausi on alkanut varmasti huonommin kuin edes yksikään uskollinen Tappara-kannattaja osasi aavistaa. 15 pelatun ottelun jälkeen Ilves on sarjataulukon viimeisenä kerättyään vain 15 sarjapistettä. Yksi tekijä sysimustaan alkukauteen on ollut heikko maalivahtipeli, jota varjostaa entisestään huono puolustuspelaaminen. Ilves onkin päästänyt eniten maaleja, kun kiekko on löytynyt Ilves-vahtien selän takaa peräti 52 kertaa. Kesällä Ilveksen vahvuuteen liittynyt Roope Taponen on kiistatta yksi alkukauden huonoimmista maalivahdeista. Taponen on pelannut 6 ottelua, joissa hänen torjuntaprosentti on ollut surkea 84,3. Veskarikaksikon täydentää Dominik Pavlat. 25-vuotias tsekkivahti on aloittanut niin ikään kautensa heikosti. Pavlatin torjuntaprosentti on Taposen tapoin heikko, kun tsekkivahti on kopannut vastustajan laukaukset vain 87,3%. Surullinen tilasto, joka yhdistää Ilveksen veskareita, on XG-erotus, joka kertoo, onko maalivahti päästänyt enemmän maaleja taakseen kuin vastustaja on luonut maali odottamaa. Sekä Pavlat että Taponen ovat päästäneet 6 maalia enemmän kuin vastustaja on luonut maali odottamaa. Samalla kun veskarikaksikko päästää maaleja enemmän kuin vastustaja saa luotua odottamaa, tuhlailee hyökkäysosasto maalipaikkoja. Ilves on onnistunut luomaan maali odottamaa 48 pykälää, joka on kolmanneksi eniten koko sarjasta. Tehtyjä maaleja on silti vain 38, jolla sijoittuu sarjan 11 eniten maaleja tekeväksi joukkueeksi. Ilveksen ympärillä leijailee kysymys, kannattaisiko päävalmentaja Niemelälle antaa kengänkuva persuksiin ja palkata uusi mies hänen tehtäväänsä. Tommi Niemelälle ei vielä kannata antaa potkuja, vaikka Ilveksen alkukausi on ollut selvästi odotuksia heikompi. Kyseessä on kokenut valmentaja, joka on aiemmin osoittanut kykynsä rakentaa toimivaa peliä, ja kausi on vasta alkuvaiheessa. On selvää, että tuloksellisesti ja pelillisesti ollaan pahasti perässä, mutta valmennuksella täytyy olla vielä mahdollisuus kääntää kurssi. Usein valmentajan vaihto tuo hetkellisen piristysruiskeen, mutta liian nopea reagointi voi myös sekoittaa joukkuetta entisestään. Niemelän tuleekin näyttää nopeasti, että pelissä on kehityssuuntaa ja joukkue on hänen takanaan. Mikäli tulos ja peli eivät parane lähiviikkoina, seurajohdolla ei kuitenkaan ole vaihtoehtoa, silloin muutos on välttämätön. Vaikka Ilveksen alkukausi on ollut vaikea, tunnelin päässä on silti nähtävissä valoa. Joukkueessa on yksilötasolla paljon laatua, ja potentiaalia parempaan suoritukseen löytyy lähes jokaiselta osa-alueelta. Hyökkäyspään kärkipelaajilta on lupa odottaa enemmän, mutta heillä on aiempien kausien näyttöjen perusteella kyky nousta esiin. Myös puolustus ja maalivahtipeli voivat terävöityä nopeasti, jos itseluottamus saadaan kuntoon. Joukkue ei ole kokonaan romahtanut, kyse on enemmänkin pelillisestä epätasapainosta ja itseluottamuksen puutteesta. Valmennus tietää kyllä, mikä mättää, ja korjausliikkeet on mahdollista tehdä nopeasti. Kun yksi ehjä peli tulee, se voi sysätä liikkeelle nousujohteisen jakson, johon Ilveksellä on yhä kaikki eväät. Ilves tulee pelaamaan keväällä pudotuspelejä, mutta mitaljahtiin Ilves ei mahdu.